Tänään kalastaan taas haukia. 2-3 heittoa tähän haukipaikoille. Nyt ollaan matalassa ja sieltähän nappasi hauki. Tarttu pohjaan kiinni tuo uisti ja lähdin kelaamaan, niin sieltähän löi hauki. Siinä näkyy, että siinä on heiniäkin tuossa uistimessa kiinni, mutta sieltä se jostakin löi. 2-3 heittoa, vähän yli 5 kilon hauki. Siellä on mätiä tuolla mahassa. Ja päästään kalaan takaisin uimaan. Ne kohta innostuu kutemaan, tällä viikolla on lämpimät kelit. Ja mä luulen, että se, jos ei kutu alan vielä, niin se on ainakin lähempänä. Tämmöstä rytöä kato tarttu tuolta ja sehän löi vauhista kiinni. Tämmöisellä Schwarzonkerilla kalastetaan ja en mä tässä ehtinyt kauan olla, nyt on tähän matalaan tullut ja aloitellaan tästä. Hittaasti uittelin tuossa, mutta se meinaa tarttua pohjaan välillä. Hyvän tähän veneen ankkuriin virran reunaan ja katsotaan tulisiko tuolta lisää kallaa. Vähän tuuli käy mereltä ja tuo merikin on jäässä vielä. Jos se puhaltaa mereltä päin tässä keväällä, niin kyllä se on kylmä tuo tuuli. Mutta aletaanpa kalastelee. Jatketaan samalla uistimella, millä tuli ensimmäinen kala ja viime reissulla kaikki. On mulla tuolla isojakin sädejä mukana, jos tuntuu, että haluaa isompaa heittää, mutta mennään tällä pienellä nyt ensin. Tai ei tämäkään pieni uisti ole, mikä mulla tässä on. Tässä vähän virtailee. Tuossa näkyy, että on tyynempää. Veneen keulaessa virtaa enemmän vesi. Heitellään tää tyyntä. Täällä on joku nirhauma täällä siimassa. Se on johonkin ottanut tuo siima. Otetaan sitten pari pois. Ja kannattaa ottaa varman päälle tämä, jos se iso kala ottaa ja sattuu katkia siima, niin se harmittaa siinä kohtaa. Varmistaan tämä otetaan tuosta reilusti pois ja sijoitetaan uudestaan tuo perus. Kotona mietin taas, että tarviiko siellä pilikkihalaria ollenkaan. No kylmä on. Ei tässä niinku lämmin oo. Se on keväällä veneessä kylmä istua. Vasta sitten kun on 30 lämmintä eikä yhteen tuule, niin sitten voi jättää pilikkihalarin kotiin. Mä käytän Palomar-solmua tässä. Jos et tiedä mikä Palomar-solmu on, niin kannattaa googlettaa. Se on tosi hyvä tämmöiseen, kun perukkeita sijoittaa. Elikkä otetaan tämmönen 20 senttiä. Tuosta taitaa siima keskeltä. Lykätään läpi tuolta leikarista. Sitten tehdään tähän solmu. Ja kiristetään. Tänne jää tää lenkki. Viedään uistin täältä läpi. Tai jos sulla on pelkkä peruke, niin viet sen perukkeen läpi sieltä. Sitten vedetään täältä virvelipuolelta tulevasta siimasta ja kiristää. Se on siinä. Tuosta leikataan vähän lyhyemmäksi häntää. Nyt on hyvä solmu, mikä kestää. Ja tämä käytetään oikeastaan aina kun pystyy. Aina kun on sopiva tilaisuus käyttää Palomar-solmua, niin mä teen sellaisen. Sitten jos tarvii lenkkisolmua jossakin, niin ne on ihan omat solmut. Mutta tähän sopii Palomar-solmu hyvin. Taas mennään ja homma jatkuu ja heitellään ja toivotaan, että nappaisi iso kala. Viime reissulla, mitä mä sain, joku 25 haukia, niin siinä ei ollut niitä isoja haukia. 2 metrin kalaa ja sitten 5 kiloa. No nehän on alle metrin tällä hetkellä, kun ne on niin paksuja. Sitten oli sitä pienempää kalaa, niin sieltä jossakin vaiheessa ne isommatkin hauet aktivoituu enemmän. Niitä saattaa tulla enemmän sitten. Täytyy vaan yrittää jaksaa käydä heittämässä. Mä heittelen menemään, niin katsotaan sitten kun nappaa kiinni. Tää saattaa mennä vähän aikaa tai paljon aikaa. Viimeksi meni ensimmäisen kalaan 4 tuntia. Ei vaan tullut ja sitten ne löytyi. Nythän se tuli aika äkkiä, mutta tässä voi olla sitten tyhjää pitkästi. Aletaanpa heittele. Nyt on nakeillut tätä semmoisen 2-3 tuntia.
tuli tähän paikalle, missä viimeksi oli haukkia. Ja äsken 2 haukia seurasi koko ajan, näkyy hyvin livessä tuolla. Ja pelkästään seurailija ei ottanut kiinni. Ja sitten just lähdin nostaa, niin semmonen ihan pieni tökäsy, mutta ei ottanut. Eli kala ei ole syönnillään. Ja sehän saattaa olla, että se kutu on nyt niin lähellä, että syönti on huonoa ja en tiedä mitä keksii, mutta pitää varmaan laitaanpa isompaa sädiä. Jos tuo ei kelepaa nyt, niin heitä jollakin isommalla. Oi, sieltä löi pohjoista hauki. Äsken jäi tärpeiksi ne kalat ja vaihtoi eri värisiä uistimia, en tiedä on kyllä mitään väliä, mutta uitteli tuossa lähellä pohjaa. Löi kiinni. Päästäänpä se irti. Se tuli jostakin pohjasta, en mä totakaan nähnyt, se nousi sieltä ja löi kiinni, mutta sielläkään ne möllötteli. Nättiä touhua. Tuliskohan sieltä nyt se 10 sitten? Heitäpä uudestaan tuonne. Ei tässä niin paljon haukia ole kuin viimeksi, mutta tai sitten ei vaan oo syönyt. Nyt siellä tulee hauki perässä, mutta ei nappaa kiinni. Siinä seurailee koko ajan. Siellä on kalaa. On pari tuntia tyhjää. Ei ole nyt löytynyt oikein kaloja. Tuolta nappas hauki. Hän vaikuttaa äkäisesti. Siinähän on paksu hauki. Menepä sinne haaviin. Nyt alkoi jännittää. Siinä on ainakin metrin kalaa, mutta en tiedä minkä kokoinen se on. Ei ollut edes kovin hyvin kiinni. Aivan tuosta suupielestä vaan. On koukku irti täältä haavista. Se tuli nyt tämmöisellä erivärisellä. Mä en tiedä miten mulla on nyt ajettaviin se. Ei se mikään valtava oo, mutta se näytti aluksi vaan niin isolta. Tässä oli äsken joku venneellä parkissa. Mä en tiedä kalastiko se vai mitä se teki. Mä en päässyt tähän, mä ajattelin tätä kautta ajella, mutta se lähti pois tuossa joku aika sitten. Ja laitan hanskat kätteen, niin ei tuu haavoja. Se näytti isolta hauelta, kun se tuolta tuli. Mutta ei se ollut. Mä jo toivoin isompaa kalaa, mutta se on vähän yli 5 kilon mitä se on. Nättejä haukiahan ne on nämäkin. Ei muuta kuin isompaa haukia etsimään. Se ei ole tänään tuo kala ollut oikein syönnillään niin kuin viimeksi oli. Tuossa äsken liveessäkin näkyy moneen kertaan. Niin tuli aivan uistimen perässä ja ei napannut kiinni. Mutta tuosta nyt näköjään, no tässä oli lahanaparvi. Tässähän niitä saattaa olla enemmän ja tällä viikolla vesi lämpenee niin paljon, mä luulen, että se menee vaikeaksi loppuviikosta viimeistään, jos se oikeasti lämpenee liki 20 monta päivää putkeen päivällä lämmintä. Niin sehän menee tuolla matalassa vesi lämpimäksi, niin alkaa kutemaan. Kokeillaan, heitellään tuohon vielä uudestaan, mistä tuli tuo kala, että olisiko siellä isompaa haukia. Laitetaan huppu päähän ja vähän tuulee tuolla merellä. Tuosta me heitään kameran takkaa tuonne. Tänään on ollut 4 venettä ollut. 3 venettä minun lisäksi ollut tässä. Kyllä tällä porukka kalassa käy. Mä oon heitellyt tänään tommosia virranreunoja enempi. Nyt mä oon tämmöisellä aivan tyynellä alueella, missä ei paljon virtaa mihinkään. Ja tässä on lahanaparvi, niin katsellaan löytyisikö tästä kaloja. Nyt näkyy taas. Siinä on hauki tuossa uistimen perässä, kun lähti pois. Siinä se pyöri. Ei ota kiinni. Sieltä se tuli jostakin, mutta ei kelepaa. Kello on 9:55 illalla ja ajattelin käydä nyt kokeilemaan vieläkö ilta tyytyy, että olisiko siellä haukia. Tämmönen kala tuli. Nyt on ollut vähän hiljaisempaa tämän päivän osalta tää kalastus. Semmonen pullukka.
Kyllä täällä on vielä mäti on mahassa todennäköisesti. Heppaa. Joo, kello on tosiaan 10 nyt. 21.57. Tässä on päivä mennyt aika vikkelään. Nyt ilta tyyntyy ja mä ajattelin, että mä käyn tässä matalassa vielä kokeilemista aloitettiin ja siitähän tuli hauki. Veneen nosti ylös, kello on 10:30 illalla ja mä olin 2 aikaa olin vesillä. Eli aika pitkä päivä tuli oltua. Ja tuossa lähtissä huomasin, että kalat oli kutemassa. Siellä matalassa kävi läiskä ja kalat veteli eestakaisin siellä. Eli sen takia syönti ei ollut tänään niin hyvä. Osa kaloista on lähtenyt jo kutupaikoille ja niillä on ihan joku muu mielessä kuin syöminen. Ja pari 5 kilon haukea silti ja sitten muutama pienempi. Enemmän tuli tärppejä tänään mitä ylöskaloja. Videollekin varmaan tuli joku, missä kävi pyörähtää uistimen perässä. Ja muutaman kerran oli sillä, että kun lähdin nostamaan, niin just ennen pintaa löi kiinni ja irtos. Mutta ei ollut oikein syönnillään. Mutta tästä kun mennään vähän eteenpäin, niin uskoisin, että sitten tulee taas kallaa, kun ne on käynyt kutemassa. Ja ne alkaa taas tankkaa ja sitten voi saada myös isoja kaloja. Mutta mä kerään kamppeet ja palataan seuraavilla videolla. Kiitoksia videon katsomisesta ja moi moi!